No niin, ja tervetuloa tänne Technical Difficultiesin erittäin jännää maailmaan tänään. Joo, nauhoittelin tosiaan tässä yhden jakson. Joo, sitten kun olin lopettanut nauhoittamisen, niin huomasin, että minullahan ei ollut kuvaa ollenkaan siinä videossa, että joo. No onneksi mitä ihmeellistä tapahtunut. Pistettiin tämä näin monistamaan meille vähän antimatterileitä. Niitä on nyt 5 kappaletta, ne varmaan alkaa riittää kohta puoliin. Tehdään semmonen sydämi tohon noin. Sitten me yritettiin tehdä magnumtortsia. Magnumtortsia, mutta meillä ei oo ei ollut healing potionsia, joihin tarvitaan melonia, eikä meloni löydy mistään. Vähän mestoota etittiin, mutta ei löytynyt. Ei löytynyt. Joo. Mutta ei siinä. Pistetään tosiaan Enderguary porskuttamaan. Tehdään se semmonen vähän isompi. Meillä onkin noita fenssejä tosiaan mukavasti. Tarvitaan varmaan vähän lisää, niin voitais tehdä niitä. Tehdään vähän niitä lisää. En mä Silverwoodi. Otas vähän Greatwoodi. Tehdään siitä. Ai vitsi, saaks tästä tehtyä stikkejä? Saa, on hyvä. Jeppa, hei, mitä hittoa? Eiku, mitä mä nyt haluan tehdä tollasia? Alright, no on varmaan reittämällä. Tehdään tommonen vähän isompi. Katsotaan, miten se toimii. Ai vitsi, käydäs muuten hakeen Eiku, no on tossa joo. Mun energiakonduitit ja itemkonduitit tuosta noin. Pistetään se. Tai siis yhdistetään tohon laatikkoon se sitten. Tähän näin. Ai hitsi, me tarvitaan muuten yellow rightia tohon meidän sähkömasinaan. Mitäs täällä on? Kaikenneksi turhaa. Noin. Ups, vähän liikaa. Noin. Mä tähän tein tämmösen käytävän. Hitto, kun mulla ei ei perkele, mä käyn kyllä hakemassa ton toisen jetpackin. Missä se on? Onko se latauksessa? Missä mun lataussysteemi on? Onhan sitä hyvä. Tuo on vähän parempi kuin siinä se. Hoveri. Hoverimoodi. Chup. Noin. Katsotaan, riittääkö meillä fenssit. Mis mä oon? Mä oon täällä, okei. Hups. Noin. Okei, no se, että pomppii sinne sitten. Tää on lepakoita. No helkuttiin sit edes nyt. Hei, come on! Pistetään tohon saakka. Iso. Ei kai se haittaa.
pysäytetään toi kuori tuohon. Noin, toimikaan toi, jos pistän ton... tosta konduitin esimerkiksi kiisiä. Pitää pistää eka toi chesti siihen päälle. Konduit sitten siihen, niin... Hopla. Hopla! Mitä helvettiä? Jumaleissa. Terve. Siellä on hullu hukka. Jumalauta. Noin. Jes. Tää räjähti. Mä fenssiin. Mitäs tää sanoo? Ihanaa. Sitten tösältään toi tohon. Niinku, tösältä sen kiisi. Item content has not valid outputs. Mitä helvettiä? Tunken... Mitä? Miksi mä en pysty pistämään sen kiinni tota? Noniin. Pistetään tota joo. Tehdään tommonen... Tollanen ratkaisu. Missä mun jetavrentsi on, kun se tarvitaan tossa? Miten tää toimii? Insert. Kaikki sinne. Extract. Extracti. Everything. It works. Very good. Pistää sitä timanki sinne. Noinkin menee vissiin sinne. Joo. Se vaan sitten vähän mietityttää, että pysyykö toi perässä. Paljonko meillä on täällä energiaa? Erittäin helvetin vähän. Mihin se muuten menee toi energia? Se menee noin. Eiks mä oon yhdistänyt? Hetkinen. Totta on laitosta näin. Tää voisi olla... Otetaan se helvettiin tosta noin toi. Ja yhdistetään noin tohon. Koska... Tää on vähän parempi. Vedetään nää tästä ihan tälleen rankasti. Noin. Nyt ne on yhdistetty. Me tarvitaan yellow righti tohon taas lisää. Sitten loppu. Ei täällä oo. Onks mä tää? Ottaa tuosta stäkki, vaikka se alkaa loppua kyllä tänne. Pitää varmaan tehdä IC2 reaktori, jos vai jossain vaiheessa. Semmonen, mikä räjähtää sit loppuu ne näpelit siihen. Tungetas noi tonne noi. Ottaa noi syanidit pois sieltä. Sitten vaikka yhdistellään. Rupesko tää duunaille juttuja? Kyllä se jotain. Joo, kyllä se tekee asioita. Asioita tekee. Se vaan, pysyykö toi putki mukana? Kyllä se varmaan pysyy. En mä noittanut halua. Alright. Kuin nopeeta.
mitä ihmettä? Missään kohtaa se menee? Onhan se menee tuon. Joo, toi on erittäin vetsi, että noin tota dirt tilalle. Ja tuntuis olevan melkoisen nopea vielä kaiken lisäksi. Tää on hirveesti kaikki turhaa. Mä oisin haittaa. Jep, nää on kaikki toiminnassa. Mites täällä? Onks me täällä? No ei täälläkään. Tätä pystyy jotenkin hyödyntämään. Jotenkin. Grindstonessa. Ah niin, sillä pystyy tekemään turbiinijuttuja. Jos me ikinä tehdään semmonen turbiinihässäkkä, niin noita tarvii siihen näköjään. Joo. Onneksi meillä on tämmönen. Niin paljon siellä nyt oli sitä. Ei sillä ole yhtään yellowrightia. Hitto, pitääks mun tunkea tonnekin kamaa? Mun nyt vähän pelottaa, että mun loppuukin yellowrightit kautta. Ei siellä ole kuin vähän yli stäkki. Ota se vähän tää. Oliks tossa. Ah, mehän pystytään monistaa sitä, ei mitään hätää kolkaan. Voidaan psiittaa meille lisää kamaa. No, siinä meni. Ei se mennyt täyteen. Jumalauta. Otas täältä. Joo. Otetaan noi kirjat. Mikäs tää? No vitsi, mä aivastan kohta. Ei perkele. Sillä lailla. Joo, se on ihan jees. Okei. Mihin mä leivät pistin tonne? Vedetään vähän leipää, nomari. Noin. Tuo on muuten tyhjä. Se voidaan hakkaa helvetti sinne. Hakkade helvetti. Niin mun piti näet pistää tänne. Tähän yksi tollanen. Lisää. Mitä sit pistää? Voi helekutti. Voi helekutti. Käydään hakemaan jotain kamaa tätä. Ne riitti siihen. Nyt meillä on 6 noita. Pistetään sen tuota yellow rightia vähän tulee. Tosin meidän pitäisi noita energiakollektoreita tähän lisää. En mä sit tohon halunnut, herran jästäs. Noin. Se on aika kallista yellow rightia. Nää muuten pystyy pistää lukkoon noin laatat. Joku. Pistä lukkoon se. No kiitos. Hetkinen. Miksi ne lukko? Noni. Noin. Nyt ne voi ottaa tyhjäksi ja sinne jää semmonen filtteri. Nyt se on nolla, mutta siinä menee vaan timantit. Erittäin hyvä. Ei hitto, tehdään noita. Otetaan toi. Toi pois. Ei mennyt rikki. Tehdään näitä meille lisää. Noin. Kiva.
tehdä noilla? Ei vitsi, on kallit. Mitä me tungetaan tonne? Mulla on reppu taas täynnä kaikennäköistä turhaa. Tungetaan toi tonne. Mulla on vissi randomingo tässä noin syöniinit. Missä mun randomingotit on tuolla? Joo. Ei toi oo. Pois. Miksi täällä on tämmösiä? En mä tiedä. Yksi täkki mahtuu. Ja näitä sitten tarvitaan vähän enemmän. Onpas toi hidas. No joo, kiva. Kärs katto, Guary. No on se tullut kaiken näköistä tilaa. Oh-oh. Ammatin sitä pää. Siitä tipahti pää, vaikka sillä ei ollut päätä. No ei saa, että sillä on varmaan se taskus. Hello. Sinne lähti. Ja toi on hyvä, kun toi menee tolleen yhden rivin kerrallaan ylhäältä alas tai jotenkin. Että se verran yhtä leireä tosta noin. Päästään saman tien sinne syvälle saakka. Jep, mut hei, ei se mitään. Nyt on Ender Guary porskuttamassa. Täällä on kaikennäköistä turhaa oikeesti. Miksi nää tinat emme mihinkään? Missä mun tinat? Iron tina. Missä mun jetavrentsi tuolla? Minkälaiset filterit täällä? On tää kaikki. Eiku niin, täällä on tota mekanismin tinat tällä hetkellä, niin se ei otanut muisiet sen takia. Sama juttu noitte kupareiden kanssa. Miksi nää muuten ei ole samassa kasassa? Hetkinen. Eiku nyt? No joo. Et jos noit ei halus tonne tolleen, et sit tulisi tommonen kasa noin, niin tekis jokaiselle kuparille ja tinalle ja tämmöisille omat noin hässäkät. Elikkä niin Galacticraftin kupari, mekanismin kupari. Mitä sanot, kuparit nyt sitten olikaan? Niin siihen ei tulisi tommoista tukkeumaa. Mutta ei pitänyt kovin pahaa. No ei kyllä vasta tähän noihin laitteisiin tota päivitykset. Katsotaas. Ender, joo. Täältä näin. Mitäs kaikkea siinä mun tartti? Siihen tarvittiin tommoista allöitä. Basic kapasitaattorit on ihan helppo tehdä. Joo. Noin nopeuttaa noita hommia sitten aika kivasti. Tehdään vielä tommosia, katsotaan nopeasti. Olis mulla noita kapasitaattorit jossain? On mun 7. Okei. Okay. Kapasitaattori. Sit siihen tarvittiin tosiaan tota ihme allöitä. Siihen tarvitaan glowstone ja kulta ja redstone. Käydä katsoa, onks meidän tota randomingoteissa. Tuota, come on. Ei oo, ehkä meidän pitää tehdä sitä. Eli redstone. Mitä? Eiku kultahan se oli. Onks mun kulta? On tossa. Kulta ja glowstone. Otan tosta stägy. Meidän pitää mennä tonne allysmelterin luokse. Oliks mun sähköpiuhavi mukana?
tunnetaan toi tosta kiinni. Eikö se hankin? Hyvä. Ja sinne voidaan pistää toi. Ja siitä tulee erittäin hitaasti näköinen takama. Mitäs nää on? Aina on noita IC2-siittuja. Okei. Mitäs muuta tarvitaan? Tuommoista pulverisaatio koali. Käydäs katsoa, onks me semmoista valmiina jossain. Keskikerroksessa ehkä vois olla. Käydäs katsoa. Täällä siis. On siellä 3. Tarvitaanko vähän lisää? Hitto, kun ei ole yhtään noita sägmille ylimääräisiä. Vai onko? Ei oo. No me voidaan käyttää tätä Feroz Oren sägmilliä. Me pystytään tekemään. Tehdään 111 noin. Miks mä teen noin? Sitten tungetaan se vaikka tuohon koneeseen nyt. Vähän nopeammin tulee noin nyt. Noin. Me voidaan tehdä vielä toinen. Tehdään sitten tuohon sägmilliin, niin saadaan nopeammin dustia tehtyä. Noin. No erittäin hyvin tosiaan nopeuttaa helkutisti ja kaksinkertaistaa ton energiavaraston. Ja se tosiaan tuplaa sen nopeudenkin sitten. Cool. Mutta nyt voidaan jättää tätä tähän näin. Katsotaan, mitä tehdään seuraava kerralla. Tehdään jotain. Ehkä ne hiton... Noit kapasitaattorit pitää tähän lisää ihan hitosti. No ne ei ole vaikea tehdä. Joo, eipä siinä. Katsotaan ensi kerralla, mitä se saa aikaa. Saadaanko mitään siistiä? Ehkä me saadaan. Mut joo, katsotaan sit siellä. Näin, moro.